No niin, tervetuloa Matka 2012 messuille. Tervetuloa Anna myös tänne tänään. Kiitos. Tänään meillä on ollut erittäin vilkas messupäivä täällä osastolla. Tarjolla on ollut erittäin maukas kalakeitto. Asiakkaat ovat kyselleet paljon. Täällä on ollut ohjelmaa, musiikkia. Ja hiihtolomalla sitten toivomme tietenkin, että kaikki matkamessulaiset löytyvät myös meidän saaristokyppylä Kaasinassa. Tervetuloa saaristokyppylään.